Oikein hyvää huomenta kaikille. Sen takia huomenta, koska kello on nyt vähän yli 9 aamulla, kun mä kuvaan tätä videoa. Ja miksi mä kuvaan tähän aikaan video, niin no, semmoista se on arki. Pitää kuvata siihen aikaan, kun siihen on mahdollisuus. Mä en tiedä, jostain syystä toi ääniraita nyt tossa tässä mikissä mun koneella katkeilee. Mä en, toivottavasti tässä ei oo mitään häiriöitä säännössä, koska se on aika ikävää. Toi on sivuseikka nyt, koska tänään jutellaan tavallaan ihan siis tuoreempia futisuutisia. Eli tänään niinku tämmönen perinteinen video. Meillä on, onks meillä 4 uutista läpikäytävänä, et niinku. Ja tota, pidemmittä puheitta, jos kiinnostaa päivittäinen niinku rytmi, videorytmi, niin tilatkaa. Voin heti paljastaa, että huomenna tulee jotain ihan muuta kuin futista ja ihan niinku jotain ihan erikoistakin, voisinko näin sanoa. Ihan mielenkiintoinen video huomenna tulossa, joten tilatkaa ihmeessä. Miksei? Se on ilmasta. Okei. Mennään päivän ensimmäiseen uutiseen ja totta kai tuttuun tyyliin mulla täällä on tämä pieni muistivihkonen, joka on ollut mun kaverina. Tää on nyt 2 viikkoa tää vihko kestänyt. Sen takia 2 viikkoa, koska tää täyttyy niinku hetkessä, joten se on se syy. Sitten täytyy aina aloittaa uusi vihko. Mulla on näitä mennyt varmaan 100 näitä vihkoja näitä videoita tehdessä. Ihan oikeesti. Tää en edes valehtele. Eli siis, ensimmäinen uutinen koskee ketä mä muutakaan kuin Neymar Junioria. Eli tätä brasilialaista 20, nyt sitten 28-vuotiaasta tähteä. Ja tota, mä puhuin vähän yli viikko sitten siitä, kun tai niinku mulla oli video, että mitä Neymar meni tekemään. Neymar väriäs hiuksensa pinkiksi. Ja tota, me ollaan tässä puhuttu itse asiassa aika paljonkin Neymarista viimeisen 2-3 viikon aikana. Ja tänään jatketaan. Ei tosin kauhean kauaa. Tässä on vaan pieni uutinen. No, ne pinkit hiukset on nyt poissa. Kyllä, Neymar on vetänyt hiuksensa pois. Eli Neymar on nyt kuule kaljupoika niinku Kekkonen aikoinaan. Ja tota noin niin, mitä mä sanoin silloin, kun se väriä hiukset pinkeiksi, että kertokaa kommenteissa, niin kuin, että onko hyvä juttu vai huono juttu, niin tota, mä sanon nyt saman. Eli nyt Neymar on kalju, onko se hyvä juttu vai huono juttu? Mä haluan kuulla teidän rehelliset mielipiteet, ja mä en ole täällä haukkumassa mitään. Niin kuin sanoin silloin viimeksi, että mä en ota kantaa siihen, miltä Neymar näyttää pinkeillä hiuksilla, mutta se, että miltä se nyt näyttää kaljuna, niin en tiedä. Vaikea sanoa, se on ennenkin ollut leikannut kaikki hiuksensa pois, ja tähän on ihan järkevä syy. Okei, mä voin eikä sen verran alustaa, että se ei tosiaan pelannut tota viikonlopun matsissa, kun PSG kohtasi muistaakseni Lyonin. PSG voitti sen matsin 4-2, Neymar spotattiin katsomosta. Silloin oli semmoista aurinkolasit ja baseball-hattu päässä, ja tota, viime viikon harjoituksessa PSG:ssä silloin oli koko ajan, harjoitusten ajan silloin oli joku hattu päässä, ja sitä miettii, että miksi silloin hattu päässä, mutta nyt tosiaan se syy selvisi, että se on vetänyt kaljuksi, ja tavallaan ehkä se vähän häpeilee niitä hiuksiaan sillä, että silloin on ollut hattu päässä, että se ei tavallaan, onhan Neymarilla niin kuin aina ollut semmoiset todella erikoiset hiukset, ja se käyttää ilmeisesti useita tonneja kuukaudessa rahaa hiuksiinsa. Älä edes kysy, mihin se raha menee, koska mulla ei mene yhtään mitään. Koska niin kuin varmaan kaikki tietää, mä en siellä parturissakaan kauhean usein käy, niin tota, siihenkään ei mene rahaa. Mut nyt sit ilmeisesti Neymarin hiusstylisti oli sanonut, että tavallaan toi pinkki väri lähtee muutaman suihkukerran jälkeen. Eli sen takia, tai niin kuin ilmeisesti, jos Neymar olisi vaan käynyt suihkussa, niin se pinkki väri olisi pikkuhiljaa siitä aika nopeasti lähtenyt. Joten nyt sit ilmeisesti ne hiukset pitää vetää matalaksi. Ja sit laittaa se väri jotenkin, että se menisi juurikasvuun. Mä en tiedä. Mä oon tosi huono tällaisessa asiassa, koska näin suoraan liity silleen niin kuin jalkapalloon. Ja tää nyt tarkoittaa sitä, että onko Neymar ihan vakavasti haluamassa niin kuin pinkkejä sellaisia niin kuin hiuksia, mitkä pysyis kauan. En tiedä. Ja toinen juttu on se, että hiustailisti oli just sanonut, että tää pinkki väri voi olla vaaraksi noille hiuksille. Ja se, että väriä hiuksia usein, se on totta kai vaaraksi hiuksille. Joten sen takia Neymar veti itsensä kaljuksi. Okei. Okay. Eiköhän me voida siirtyä noista hiuksista jo seuraavaan aiheeseen. Ei meillä ole koko päivää aikaa puhua mistään hiuksista. Toista brasilialaista legendaa käydään tässä läpi, mutta tämä legenda on kuitenkin vähän eri sfääreissä kuin Neymar, nimittäin 3 MM-kultaa voittanut kukapa muukaan kuin yksi maailman kaikkien aikojen parhaista jalkapalloilijoista, Pele. Tätä kyseistä
brasilialaista koskee tämä seuraava uutinen. Pele on tällä hetkellä siis 79-vuotias, eli niin kuin, sanotaanko, että elämän paremmalla puolella alkaa olemaan. Ja tai elämän ihtoopuolella, voisiko näin sanoa. 1283 maalia 1360 otteluun niin kuin elämänsä aikana, ja tosiaan 3 MM-kultaa. Viimeinen niistä tuli vuonna 1970, ja nyt siis ensi kesänä siitä tulee tasan 50 vuotta siitä viime Pelen MM-kullasta. Ja 50 vuodessa on asiat aika paljon muuttunut. Enää Pele ei kipitä kuin mikäkin villi varsa tuolla ulkona ja tee maaleja, ei. Pele on tällä hetkellä nimittäin vähän heikommassa kunnossa, ja näin kertoo Pelen oma poika Edinho, että Pele on ilmeisesti niin kuin häpeissään, ei halua poistua kototaan, ei halua, että ihmiset näkee sitä, koska Pelellä on ollut ilmeisesti jonkinnäköisiä liikkumisongelmia. Että se ei oikein pääse niin kuin normaalisti liikkumaan. Ja tämä on tietysti todella kurjaa kuunneltavaa, koska tiedetään, millaisessa kunnossa Pele on joskus ollut ja kuinka hyvässä tavallaan jalkapallon parissa oli. Ja ilmeisesti Pele on ollut jonkinnäköisessä lonkkaleikkaamisessa, ja tämä lonkkaleikkaaminen on siinä mielessä mennyt pieleen, että sen jälkeen se kuntoutus ei ole ollut tarpeeksi hyvää. Ja sen takia Peleillä on tällä hetkellä liikkumisvaikeuksia, ja nämä liikkumisvaikeudet on puolestaan aiheuttanut Peleille masennusta, ja tämä on todella kurjaa kuunneltavaa, koska ei haluaisi tommosen vanhan jalkapallolegendan elävän tavallaan niinku masennuksessa. Se on tosi kurjaa kuunneltavaa. Nyt ilmeisesti tarvitsisi vaan päästä vähän kuntoutumaan ja pikkuhiljaa tavallaan saada taas se liikkumiskyky kuntoon ja sit jatkaa elämäänsä normaalisti. Tosi kurja uutinen, mutta välillä semmosiakin meidän on puhuttava. Seuraava uutinen, no tämäkään ei ole mikään maailman positiivisin siinä mielessä, että moni varmaan tietää, mä puhuin jo ennen Ousmane Dembeleen takareisi vammasta, mikä tossa viikko pari sitten tuli taas ilmi. Se oli siis harjoituksessa palannut juuri loukkaantumiseltaan ja heti meni takareisi uudestaan, ja tää tarkoitti sitä, että Barcelona nyt sitten ei ole kuin Ansu Fati, Lionel Messi ja Antoine Griezmann hyökkääjinä. Ja tää nyt sitten tarkoittaa sitä, koska Suarez on poissa, niin siitä oli huhuja, että jos Ousmane Dembele on yli 5 kuukautta pois kentiltä, Barça saa ostaa uuden hyökkääjän. La Ligassa on siis tämmönen sääntö, tää on ihan virallinen sääntö, että se ei ole mikään special sääntö Barcelonalle, ei. Ja nyt sitten Dembele vietiin Turkuun leikattavaksi, kyllä, Turkuun, siis Suomessa leikattiin. Ja leikkaus sujui, ja tää tarkoittaa sitä, koska leikkauksen jälkeenhän se kuntoutuminen kestää aina oman aikansa, Dembele pääsee pelikentille aikaisintaan 6 kuukauden päästä, mikä tarkoittaa sitä, että Barcella on nyt sit oikeus ostaa Dembelelle korvaaja. Ja tästä päästäänkin suoraan niin kuin luotiuna seuraavaan kohteeseen, eli meidän seuraavaan uutiseen. Ja seuraavana uutisena on se, että kenet Barça hankkii tilalle. Barça yritti siis tammikuussa ostaa Aubameyangia, Rodrigoa, varmaan me yritettiin Lautaro Martinesiäkin, ja Real Sociedadin William Josea. William Joseen ulosostopykälä on, niin kuin Real Sociedad on asettanut sen, 70 miljoonaan euroon, ja Barça teki siinä mielessä aika naurettavan tarjouksen, että Barça tarjosi tuosta Willianista 23 miljoonaa euroa tammikuussa, ja Real Sociedad hylkäsi sen, mutta William Jose haluaa itse lähteä, koska on menettänyt paikkaansa Alexander Isaacille, ja tää tarkoittaa sitä, että Barça voi tarjota uudestaan William Josesta vaikkapa 40 miljoonaa, millä se saisi sen. Mutta toki Real Sociedad voi olla aika ilkeällä tuulella ja olla silleen, että sun pitää maksaa se 70 miljoonaa, niin te saatte tämän William Josen, koska sillä Barça sen saisi. Mutta se, että kannattaako William Josesta 70 miljoonaa maksaa, niin se on tietysti asia ihan erikseen. Mutta nyt tosiaan Barça kipeästi tarvii sen korvaajan, ja sillä on myös siihen oikeus, mutta tämän korvaajan pitää tulla joko La Ligasta, tai sitten sen pitää olla pelaaja, jolla ei tällä hetkellä ole yhtään seuraa. Niklas Bentner voisi olla hyvä, koska sillä ei ole se. Unohtakaa toi. Mennään seuraavaan viimeiseen uutiseen. Eli syksyllä marraskuussa potkun saanut Tottenhamin ex-valmentaja Mauricio Pochettino on tässä ehtinyt oikein kunnolla lomaille, ja lomalansa on ehtinyt käymään Argentiinassa, eli kotimaassaan. Missä se oli? Qatarissa ja Espanjassa myös on ehtinyt käymään. 5 vuotta valmis Tottenhamia, jo nyt tuli potkut takamukseen ja
heti kamat kantoon ja ulkomaille. Niin, niin nyt sitten Pochettino vähän kaipaa takaisin töihin ja nimenomaan Valioliigaan. Eli Pochettino haluaa takaisin valmentajan pestin ja hän haluaa nimenomaan valmentaa Valioliigassa. Se, että mihin seuraan Pochettino menisi, niin sitä ei tietysti kukaan tiedä, eikö se varmaan vielä mene mihinkään. Mutta Pochettino on sanonut, että heti kun tavallaan paikka aukeaa, hän on valmis. Oletteko te valmiita Pochettinon paluulle? Kertokaa ihmeessä kommenteissa, kertokaa mielipiteet Neymarin kaljusta, kertokaa mielipiteet Pelen tilanteesta, Dembelen tilanteesta, Barcelonan tilanteesta, kaikista näistä uutisista, mitkä mä kävin läpi. Kyllä te tiedätte, miten tää homma menee. Kanava tilaukseen, videotykkäykseen, kommenttia tulille ja menkää seuraamaan VSP-filmit, koska sinne tulee lauantaina uusi räjähtävä elokuva, joten menkää seuraamaan ja jakamaan kanava koko Suomen kansalle. Okei, nyt se olisi mun puolestaan.